Tässä 10 uutiset. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Aho ja Lipponen kohtasivat vihdoin. Yhteisymmärrystä ei löytynyt juuri mistään. Tyytymättömyys komission työllisyyspolitiikkaa vastaan kasvaa Saksassa. Kuningatar Silvia kuvailee Suomen vierailuaan ihanaksi. Takaiskut Helsingin juhlaviikkojen rahoituksessa eivät jatkuneet, talous on tasapainossa. MTV:n ykköstudiolla on hetki sitten päättynyt pääministeri Paavo Lipposen ja opposition johtaja Esko Ahon vaaliväittely. Toimittajamme Timo Toropainen on seurannut väittelyä studion tuntumassa. Niin, keskustelu on päättynyt. Puoluejohtajat ovat poistuneet tuonne kahvilan puolelle. Brittiläinen imagokonsultti Harvey Tuomas käväisi alkuviikosta täällä Suomessa ja hänelle näytettiin siinä yhteydessä yksi viime keväänä pidetty televisiovaalikeskustelu, jossa olivat mukana useammat puolueiden puheenjohtajat. Tuomas totesi, että puoluejohtajilta puuttui siinä keskustelussa intohimo. En tiedä, oletteko kanssani samaa mieltä, mutta minusta tuossa äskeisessä väittelyssä oli välillä intohimoa, mutta toki sen verran vähän, että siviilielämässä sitä ei luokiteltaisi kovinkaan vahvaksi intohimoksi, mutta tällaisessa poliittisessa puoluejohtajakeskustelussa se oli kai ihan käypää tasoa. Harvey Tuomas moitti myös sitä, että siinä taannoisessa keskustelussa puoluejohtajat yrittivät voittaa väittelyn sen sijaan, että olisivat yrittäneet käännyttää katsojia ja vakuuttaa kuulijan puolelleen. Tässä ei ole tarkoitus julistaa äskeisen keskustelun voittajaa, koska eihän se toki mikään Mr. Finland-kilpailu ollut. Itse asioiden puolesta tuossa äskeisessä väittelyssä nousi esille 3 teemaa, joista käytiin edes ajoittain hieman kiihkeämpää keskustelua. Ensimmäinen oli aihe siitä, onko joillakin suomalaisilla kunnilla niin paljon rahaa, että sitä riittää varastoitavaksi pankkiin asti sen sijaan, että työllistettäisiin työttömiä kunnan palvelukseen. Esko Ahon mielestä kunnilla ei ole rahaa niin paljon, mutta pääministeri Paavo Lipposen mielestä näin on. Se päättyi ratkaisemattomaan kiistaan, eikä sitä voi oikeastaan mitenkään sanoa vielä, kumpi on oikeassa. Täytyy kysyä kunnilta. Jonkun verran väiteltiin myös siitä, puolittuuko työttömyys tämän vaalikauden aikana, kuten hallitus on hallitusohjelmaansa kirjannut. Esko Ahon mielestä työttömyys ei puolitu, ainakaan ilman keskustan hellimää ajatusta niin sanotusta työreformista. Paavo Lipponen taas totesi aika kirpeästi, että jos keskustan työreformia ruvettaisiin toteuttamaan, se vasta sekoittaisikin työmarkkinat. Kolmantena, vähän kiihkeämpänä teemana keskustelun lopuksi, aika nopeasti keskusteltiin emusta. Ennen muuta Paavo Lipponen grillasi Esko Ahoa siitä, että keskustan emukannat ovat tässä vuosien varrella hieman vaihdelleet. Hän viittasi muun muassa siihen, että taannoinen keskustalainen ulkoministeri Heikki Haavisto puhui aika lämpimästi Suomen emuhankkeen puolesta. Mutta ennen kuin siirrymme takaisin sinne uutishuoneeseen, jossa muutenkin tänään tapahtuu vielä muitakin historiallisia asioita, katsomme tähän loppuun lyhyen pätkän siitä, millaista äskeinen keskustelu oli kiihkeimmillään. Tehdä. Mitä tulee sitten yrittäjää? Toimenpiteitä on ollut vaikka kuinka paljon. Niin, mutta niin kuin sanottu, kun ne eivät niin tuota tulosta. Ja ne alkavat tuottaa tulosta. No, tämä lupaus on kerrottu ensin syksyllä 1995, että kun odotetaan kevääseen, niin sitten tulee tulosta. Keväällä sanottiin, että kun odotetaan syksyä, niin tulee tulosta. Ja taas syksyllä pääministeri sanoi, että odotetaan seuraavaa talvea, niin taas tulee tulosta. Mutta tosiasia on, herra pääministeri, työttömiä on nyt enemmän kuin hallituksen aloittaessa. Ja lisäksi tämä kokonaistilanne, todellinen työttömyys kasvaa eikä supistu. Ne ovat valitettavia tosiasioita. Valitettavasti tuosta jäi alusta ääni pois, mutta ehkä seurasitte varsinaisen keskustelun. Venäjän Tšetšenian lähettiläs Aleksandr Lebed ehdottaa tšetšeneille, että lopullinen päätös Tšetšenian asemasta siirrettäisiin 5-10 vuoden päähän. Lebed neuvottelee parhaillaan Tšetšenien esikuntapäällikön Aslan Mashadovin kanssa poliittisesta sopimuksesta. Jo yli 5 tuntia kestäneiden neuvottelujen tauolla Lebed totesi, että keskustelu ilmapiiri on hyvä. Mashadov ei kommentoinut neuvottelujen kulkua. Yhdysvaltain demokraattinen puolue on päättänyt puoluekokouksensa Chicagossa Bill Clintonin johtaessa presidenttikilpaa selvästi.
Viimeisen mielipidetiedustelun mukaan Clintonin kannatus on 51% ja Dolin 38%. Kysely on tehty ennen kuin Clintonin neuvonantaja joutui eroamaan tehtävästään seksiskandaalin takia. Ranskan karjan kasvattajat ovat jälleen osoittaneet näyttävästi mieltään hullun lehmän taudin aiheuttamaa lihan hinnanlaskua vastaan. 40 isäntää marssi lehminen suoraan Pariisin keskustaan. Presidentti Jacques Chirac lupasi tukensa karjan kasvattajille, jotka haluavat estää halvan lihan tuonnin Itä-Euroopasta EU-alueelle. Johtava saksalaispoliitikko vähentäisi tuntuvasti Euroopan unionin komission päätösvaltaa. Alasaksin osavaltion pääministerin Gerhard Schröderin mukaan komissio tekee tärkeitä työllisyysratkaisuja, mutta vastuun kantavat jäsenmaiden päätöksentekijät. Alasaksin pääministeriä pidetään ainoana sosiaalidemokraattina, joka vuonna 1998 pystyy lyömään liittokansleri Helmut Kohlin. Avainteemoja ovat tuolloin työttömyys ja Eurooppa-politiikka. Wenn ich in eine Firma komme, der ich nicht helfen darf, dann stehen die Arbeiter dort und sagen, du sollst mir aber helfen. Karel von Miert geht nicht in diese Firma und vertritt, was er entschieden hat. Ich muss ausbaden, was er entscheidet. Und er entscheidet. Das kann doch nicht richtig sein. Saksan osavaltiopääministereitä kismittää erityisesti tapaus Volkswagen. EU-komission mielestä itäisessä Saksassa sijaitseva Saksin osavaltio on maksanut Volkswagenille satojen miljoonien arvosta liikaa investointitukia. Osavaltion johto ei ole kielloista piitannut. Volkswagenin tehtaiden tuomat yli 20 000 työpaikkaa halutaan pitää. Ilman tuki miljoonia työpaikat siirtyisivät todennäköisesti Skodan tehtaille Tšekin tasavaltaan. Schröderin mukaan kyseessä on vain jäävuoren huippu. Ich habe den Verdacht, die, die da in Brüssel entscheiden sollen, die wissen gar nicht, wo der Ort liegt, um den es geht dabei. Ich möchte gerne haben, dass die finnische Regierung zum Beispiel entscheiden kann, was in ihrem Land entwickelt werden soll und wie, ohne dass in jedem Detail die Europäische Kommission die Bestimmung schafft. Demarien todennäköisin kansleriehdokas ei ole mielipiteineen yksi. Bonnin liittokanslerivirastossa jos missä ollaan huolestuneita tavallisten saksalaisten kasvavasta EU-vastaisuudesta. Wenn Sie heute eine Volksabstimmung über diese Fragen machten, kriegten Sie eine Zweidrittelmehrheit dagegen. Kohlin Eurooppa-politiikkaa ovat arvostelleet myös hänen oman puolueensa arvovaltaiset edustajat. Jos Kohl ei täällä Saksassa pysty omilleen perustelemaan Brysselin näkemyksiä, on komission asema jatkossa kiusallinen kaikkien vastaan hangoittelevien jäsenmaiden kanssa. Turussa on levinnyt B-hepatiittiepidemia suonen sisäisiä huumeita käyttävien keskuudessa. Tapauksia on todettu vasta tusinan verran, mutta taudin arvellaan levinneen huomattavasti laajempaan joukkoon. Riskiryhmään kuuluville on jo avattu uusia rokotusasemia. B-hepatiitti, eli tarttuva keltatauti, eli maksatulehdus, on tilastojen mukaan levinnyt tällä kertaa epidemiana Turkuun, Kuopion ja Tampereen jälkeen. No, tyypilliset oireet on tietysti keltaisuus, huonovointisuus ja kuumeilu. Miten tämä tauti tarttuu? No, tauti tarttuu verenvälityksellä, sukupuoliyhteydessä ja verellä saastuneiden neulojen, ruiskujen ja tällä lailla. Miten tältä taudilta voisi välttyä? Tähän on olemassa kaksi hyvää tapaa. Välttämällä tilanteita, joissa altistuu. Ja toinen, tähän on olemassa hyvä ja tehokas rokote. Kuinka vaarallinen tämä tauti on ja mitä seurausvaikutuksia sillä voi olla? No, akuutti kuolleisuus ei ole kovin suuri, se jää alle 1%. 5% jää kantajiksi ja heistä osa saa maksakirroosin ja maksasyövän. Maailmanlaajuisesti tämä on hyvin yleinen tauti. Tauti on sikäli salakavala, että suuri osa tartuttajista ei edes tiedä olevansa tartuttava ja tämä lisää epidemian laajenemisen riskiä. Pankkien yhteenlaskettu liikevoitto oli tammi-kesäkuussa 1,5 miljardia markkaa. Vuoden aikana tulos parani 3,6 miljardia markkaa. Pankkiyhdistyksen yhteenvedossa ovat mukana Meritan, OP-ryhmän, Postipankin, Skopin, Ålandsbankenin, Interbankin ja säästöpankkien tulokset.
Valmet toimittaa lähes 600 miljoonan markan arvoisen paperikoneen ruotsalaiselle Stora-yhtymälle Kanadaan. Tilaus työllistää Valmetin yksiköitä Jyväskylässä, Tampereella, Järvenpäässä ja Kajaanissa. Kone tuottaa noin 350 000 tonnia aikakauslehtipaperia vuodessa. Ruotsin kuningasperheen Suomen vierailu huipentui tänään oululaisten riehakkaisiin suosionosoituksiin. Kuninkaallisia vieraita seurasi eri arvioiden mukaan 10 000, jopa 30 000 oululaista. Kuningatar Silvia kertoi MTV:n uutisille, että hän on hyvin tyytyväinen vierailuun. Luultiin, että kuningasvierailun huippu saavutettiin jo eilen, mutta ei. Peräpohjalaiset sen tekivät. Ei ole sarjeet! Täällä ei oltu kunnioituksesta jäykkiä, kansan riemussa oli jopa pitelemistä. Edellisestä Ruotsin kuninkaan vierailusta Ouluun on kulunut 194 vuotta, ja nyt tultiin katsomaan paitsi kuninkaallisia myös oululaista presidenttiä. Valtiovierailun päätöskohteessa kuninkaalle ja kruununperijättärelle haluttiin esittää korkeatasoista teknologiaa. Lasten ja vähemmistöjen oikeuksista kiinnostuneen kuningattaren itseoikeutettu kohde oli ruotsinkielinen koulu. Täällä on paljon ihmisiä, jotka eivät tiedä, että täällä on ruotsinkielistä koulua, että ei oikeastaan, että kaikki on ihan yllättyneitä, vaan jo ihan positiivisesti yllättyneitä, kun sanoo, että on ruotsinkielinen tai kaksikielinen. Tosi mahtavaa, että tänne meidän pikkupikkukouluun tulee tämmöinen näinkin tärkeä vieras, ja kyllä tätä on ottanut ihan pienet kuin isotkin. Kuningatar kuunteli ja kyseli kiinnostuneena. Tämä on erittäin suuri merkitys meille ja rohkaisee meitä jatkamaan tätä työtä ja taistella eteenpäin. Puistokävelyllä ollut kuningatar vastaili avoimesti ja ystävällisesti kysymyksiin. Hur har drottningens besök varit hittills? Det var underbart idag. Det var mycket trevligt att komma hit till Göteborg. Som vi vet att presidenten kommer härifrån. Och det var en härlig dag idag. Vi har haft ett fint program. Och vi besökte universitet och musikskolan och den svenska privata skolan också. Och nu det här fina utställning, silverutställning. Det var trevligt. Visste drottningen att det fanns en så stark svenskatalande minoritet här i Finland? Ja, jag har hört talas om det och det var särskilt roligt att få träffa några. Det är klart man skulle ha haft lite mer tid. Men det var mycket trevligt att vi fick tillfälle att tala med många. På vilket sätt tycker drottningen att samarbete mellan Sverige och Finland kunde ytterligare förstärkas? Ja, ett statsbesök är en bra början. Men jag tror att våra relationer alltid varit väldigt nära och väldigt fina. Suomalaisten internetin käyttö lisääntyi alkukesästä vuodenvaihdettakin enemmän, jolloin multimedian myynti oli huipussaan. Vähintään kerran viikossa verkossa vierailee vajaat 400 000 15-74-vuotiaista käyttäjää. Eniten internetin käyttö kasvoi työpaikoilla, mutta myös kotikäyttö on lisääntynyt. Aktiivimmin verkossa risteilevät toimihenkilöt. Nämä tiedot perustuvat taloustutkimuksen neljänteen internetkäyttäjäkyselyyn. Helsinkiläisten veronmaksajien ei tänä vuonna tarvitse pelätä miljoonien markkojen lisälaskua sunnuntaina päättyviltä juhlaviikoilta. Budjetissa on tällä kertaa pysytty ja lipunmyyntikin on sujunut odotetusti. Helsingin juhlaviikkojen menot olivat viime vuonna lopulta 22,5 miljoonaa markkaa. Nyt käytettävissä oli vain 10 miljoonaa, eikä ylitysvaraa ollut viimevuotisten taloussotkujen vuoksi. Silti helsinkiläiset saivat monipuolisen juhlan. Mitä sinä olet tehnyt eri tavalla kuin edeltäjäsi? Mun on vaikea tietysti sanoa, mitä hän on tehnyt, mutta mä olen tietysti joutunut hyvin paljon laskemaan laskukoneella. Suuri poikkitaiteellinen juhla on vaativa koneisto rahojen vartijalle. Mielipiteitä ja intohimoja on paljon, kun kyse on kunnianhimoisista taiteilijoista. Kyllä me ollaan jouduttu suunnittelemaan hyvin tarkkaan, että mitä tehdään. Ei ole sellaista tilannetta, että jotain pitää ihan yksinkertaisesti jättää pois, mutta miten jotakin tehdään, niin se on tietysti ollut nyt se, mikä tässä on ratkaissut näitä asioita. Varman päälle lasketun budjetin ainoaksi epävarmuustekijäksi jäi lipunmyynti. Jo nyt on kuitenkin selvää, että tappioita ei tule.
Juhlat jatkuvat vielä viikonlopun yli, mutta lipun myynnillä on jo saatu tarvittavat 2,5 miljoonaa markkaa. Millä keinoilla sinä olet pitänyt tämän luovan porukan kurissa? Kyllä kaikki ovat hyvin viime vuodesta oppineet ja ymmärtäneet, että rahaa voi käyttää sen verran kuin sitä on. Sää on huomenna epävakaista Länsi- ja Pohjois-Suomessa. Aamulla sataa paikoin Lapissa, myös Lounais-Suomessa voi tulla sadekuuroja. Lämpötila on 15 asteen tienoilla. Iltapäivällä Lapin sateet väistyvät, joskin jokunen sadekuuro voi vielä ropsahtaa. Länsi-Suomessa tulee sade- tai ukkoskuuroja. Idässä on poutaista. Lämpimintä on Kaakkois-Suomessa. Etelän kaupungista osassa sataa ja osassa on poutaista ja lämmintä. Pohjoisen kaupungeissa pilvisyys on vaihtelevaa ja jokunen sadekuuro voi vielä tulla. Lämpötilat lähellä nollaa. Metsäpalovaroitusalue näkyy kartalla, josta myös ilmenee tuulen voimakkuus lounaisilla merialueilla. Tässä nyt tulevat ensimmäiset 10 uutiset. Hyvää iltaa. Uhuh, näin komeasti alkoivat 10 uutiset ja Kain Kaitsun TV-ura lähes päivälleen 15 vuotta sitten. Hyvät katsojat, uutiset jatkuvat, mutta Kaitsu jättää meidät. Lähtee mokoma eläkkeelle. Lähtölaukaus tapahtui itse asiassa jo tässä iltana muutamana ihan vain perhepiirissä. Tämä auka se oli jo. Noin. Kiitoksia, kiitoksia. Päätoimittaja Pekkala. Tässä on meillä pieni alkuseremonia. Alkuseremonia. Ai jukka. Ihana! Nyt he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow. And so say all of us, and so say all of us, for he's a jolly good fellow. Iloinen Veikko kyllä, mutta myös samalla toimituksen ehdoton gentlemanni. Kiitos sinulle kai näistä mukavista yhteisistä työvuosista. Kiitos, että minun vuoroni kiittää. Kiitän sinua Leena ja sinun kauttasi koko uutistoimitusta siitä, että olen saanut työskennellä kaikki nämä vuodet kanssanne. Ja teitä hyvät katsojat, kiitän sydämellisesti 15 vuotta kestäneestä yhdessäolosta. Nyt sanon kuitenkin toiveikkaana näkemiin. Onneksi olet. Kiitos, kiitos. Oi. Kiitos, kiitos. Kiitoksia. Ai. Oi, kato, sulla on vielä kuvissa. Otetaan vielä halaa tässä. Kiitoksia, kiitoksia. Ei se ihminen ole kovin kaukokatseinen. Ainakaan minä en parikymppisenä ajatellut kuin seuraavaan tiliin asti. No myöhemmin saattoi olla, että lasten tulo pidensi ajatukset suunnilleen asuntolainan mittaisiksi. Mutta sen pidemmälle me ei osattu asioita murehtia. Ja niin kai se kuuluu ollakin. Mitäs siitä tulisi, jos nuoret keskittyis vaan varjelemaan eläkepäiviensä toimeentuloa. Sen tähden onkin hyvä, että sitä varjelee joku muu. Lakisääteinen työeläke on palkkaa elämäntyöstä. Paljon erilaisia puuvillapaitoja. Nyt Seppälässä. Elotreffien lemmikkivinkki. Kissallesi ateriat
kuivaruuat, hiekat, koirallesi maukkaat makkarat. Pakana maalin kulmalta.